No niin, moi taas. Täällä Salut 2385. Ja mä nyt taas teille teen tätä hienoa Let's Playtä. Ja onneksi meikäläisenä sai kaveriltani ohjeen, että meikäläinen puhuisi enemmän ennen kuin mä rupesin tekemään tätä. Niin nyt on hyvä sitten minä häppälepetän koko ajan. Että niin. Tästä voitte Klymdekille kommentoida. Klymdek antoi minulle vihjeeksi, että puhu koko ajan, puhuu mahdollisimman paljon. Minä nyt puhun niin paljon kuin voi suusta lähteä. Että niin. Joo, nyt meikäläinen pistää tämän työpöydän tähän ja tekee itselleni Iron Swordin. Ihan vaan sen takia, että mulla on ironia. Puff. No. No voi. Tämän takia mä inhoan Tallgrassia. Aina tulee perheriitojen väliin. Wup. No, pysy siinä. Pysy paikalla. Paikalla, saamari. No niin. Ja tyk. Pysy paikallas. Ei herra jestas nyt pysy paikallas. Ja sinä siitä. Tule. Tänne. Pysy paikallas. No. Ja seuraava pari uunista ulos. Noin. Saamari ei antanut yhtään mitään. Saamari. No nytpä zombie Shard Oudella tullako. Ei yhtään. Shardle hahtuu. Yes, tällainen justis ennen kuin tuo tapasi en. Ja siitä on sitten vaan yhden vuolin. Että näin. Joo, tässä on nyt Piggy Killing. Sian teurastusta ja sitten Lampheiden Carriage-antia, no niin. Mä menen kukkaamaan ton lihan ja teen itselleni vähän ruokaa matkalle ja sen jälkeen mä lähden tarpeelliset kamat mukaan ja lähden uuteen paikkaan ja teen uuden kodin. Jep. Okei, tässä nyt on nämä, niin pistäs raaka porsaan kyljys. Joo. Nyt pitää miettiä mitä mä oikeesti tarvin. Diamond-block, rautablokki, kultablokki. En tarvii tuon. Sitten nuo. Musiikkelyt mä toin. Mä tulen myöhemminkin. Tuota tarvii ja noita. Hämähäkisilmä en tarvii. Stringi en tarvii. Fetheri en tarvii ja en halua tuota 11. No otetaan nyt sekin. Ihan vahvin voskka mekaniselle kummiskaan verran. No niin, ja nyt on porkchoppeja ihan kivasti tullut, että syödään vähän, niin jaksetaan juosta taas jonkun matkaa. Ja kun sitten taas tämä rupeaa valittamaan siitä, että tämä ei jaksaa. Tikut helkkari. Näin. Nytten kelepoo lähtee matkaan. Ja rappappa, aha, regeneroit huulit. Mä otan ne heti pois. Mä oon ilkeä. I'm a mini. Big bad wolf. Ratatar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 at
Blablabla. Joo, nyt lähti. Ai. Piggy's gonna die. Piggy's gonna get it. This little piggy went to the bank. This little piggy, he went to the shop. And this little piggy went to the slaughterhouse. Boom. Joo. Joo, ihan
kohta meikäläinen. Hän varmaan tekee toisen talon jo. Koska taas onpi yö tulossa ja minä en tiedä mitä käypi, jos meikäläinen rupeaa nyt tekemään jotain hienoa. Kuolen! Ja sitähän kukka ei halua. Joo, tää paikka saa kelevata. Tää on hyvä. Tästä voi vedä näin. En aloita vielä liian isolla lailla. Glymdeck kyllä toivoo, että meikäläinen tekisi semmosen jättimäisen semmosen hotellitalon. Saatankin tehdä jossain vaiheessa, mutta just nyt en. Teen vaan sen kantatalon asunnon ja sen jälkeen voi sitten miettiäkin ehkä näitä hienompia syyttyjä. Kyllä mä ainakin, kun just äsken pelasin yhtä saveä, niin siinä meikäläinen onnistui tekemään sellaisen hienon semmosen keittiön. Se onnistui kyllä hyvin. Saatan ehkä tänään vielä pelatakin sitä saveä. Mä voin vaikka pistää sen savetukseen tai näyttää sen jollain videolla. En mä nyt sitä hän pistä minnekään jakoon. Saamari joku vaan. Hän käyttää sitä omaa haassa videossa ja sitten ottaa ite kaiken kunnia kummiskin. Mulla on tästä vähän liikaa huonoja muistoja. Tuossa minun Bird Street, elikkä voi helkkari. Voiko ärsyttävämpää ollakaan? Joo. Näin, sitten otetaan vähän puuta. Eli mukulakiveä. Joo, mä kävin sen nuottumassa tuolta sitten jälkeenpäin. Lisätään vähän kiveä inventoriin. Holy seconds. Pop seconds. PUBG wap pow. PUBG wap. PUBG wap pow. PUBG wap. Joo, kyllä tää tästä pikkuhiljaa ruppee valmistumaan, mutta... Joo, mä tarvitsen vielä tänään rekordata yhden jakson ja sen jälkeen mä lopetan tältä päivältä.